Katsotaan, onko täällä puolella, pohjoiseen menevän highway puolella jo paremmat värit tullut. Joskus ne täällä ne tulee aikaisemmin ja kun tuolla kaupungissa ja voimakkaammin ne näkyy hyvin täällä, että ajetaan pieni pätkä tästä ja katsotaan, että mun piti ottaa tää toinen kamera nyt tässä käteen, kun tuossa toisesta kamerasta loppu batteri. Mä en vissiin muistanut sitä ladata tai panna siihen uutta batteria, että se akkua, niin se siitä loppui se ja se kuoli tohon, että siinä se nyt istuu omalla paikallaan, mutta nyt täytyy luottaa tähän toiseen kameraan, mikä tässä mulla on kädessä, että tuollahan sitä väriä vähän jo näkyy, että jonkun verran, vaikei nyt vielä ihan silleen olekaan, kun se parhaimmillaan on, mutta ehkä tästä saadaan vähän sitä näkymään, että miltä se sitten tulee näyttämään. Että siinä joku koittaa liftata kyytiin, mutta eipäs nyt oteta, kun ei tässä nyt mennä niin pitkälle, että siitä olisi sille mitään hyötyä. Joo, tommosta väriä tuolla nyt sitten näkyy. Ja olisi vähän enempi aurinkoa, niin se ehkä olisi vielä paremman näköinen, ne tulisi voimakkaammin esille, mutta nyt kun on vähän tämmöinen, että on pilvinen, puopilvinen päivä, niin se ei ihan, ne ei ihan ole vahvimmillaan nuo värit nyt vielä tossa, mutta eiköhän tästä nyt pikkusen saa tuota ideaa, että tai ainakin jonkunnäköistä käsitystä, että täälläkin puu tulee ruska niin kuin Suomessa suunnilleen samoihin aikoihin, että näihin aikoihin se melkein on. Siinä Saini varoittaa meitä. Onko täällä jotain tietyötä? Toivottavasti ei jäädä siihen kiinni. Täytyy varmaan kääntyä. Tosiaan tässä on, mitä pohjoisempaa menee, niin sitä enempi tämä ruska voimistuu ja aikaisemmin. Et siinäkin on jollain komea paikka, mutta se on vaan paha, että se on tässä ihan tien vieressä. Ja nyt se mun pelätty sitten tapahtui, että täällä tuli tämmönen, että tulee keskeytys. Mut jos tästä nyt jotenkin pääsis sitten vaikka kääntymään ja pääsis takas, niin nyt me jäätiin tähän. Tästä tuli nyt vähän tämmönen harmin paikka, mutta voi voi. Täytyy vaan odottaa, että tästä pääsee tää ja sitten täytyy kääntyä tuolla samaa tietä takas, kun ei muuta pääse.